No heippa, täälläpä puhelee Heidi Snellon, erityisnuorisotyön tekijä. Täytyy vähän luntaa tää paperista, kun on jo niin vanha. Mä oon tosissaan nyt ollut semmoinen 40 vuotta tässä erityisnuorisotyön hommissa ja nyt kyllä tää on ihan mun someuran huippu, tämmönen videoblogin päässyt tekemään. No tässä nyt tietenkin sitten tällaista, kun tapahtuu, niin tulee mieleen tällaisia historian havinoita. Et jos jaksat nyt kuunnella vähän, kun täällä tämmöinen vanhempi ihminen puhuu, niin kuuntelepas. Miten sitä niin ajattelet, että tämmöinen some, niin kuin nuorten tavoittaminen on tässä mun 40 vuotta, kun on ollut niin kehittynyt, niin joskus silloin 70-luvulla ihme kyllä oli vain semmoinen lankapuhelin. Sillä sitten sai kiinni, jos sattui olemaan sen puhelimen ääressä. Ja nuoria tavattiin sillä, että ne tuli nuorisotoimistolle päivystykseen. Että oli ihan tarkat ajat sitten, että silloin sai tulla moikkailemaan. No kyllä nyt tietenkin sitten tavattiin livenä ihan missä tahansa kouluissa ja kaduilla ja muualla. Mutta sitten tuli tämmöistä ihan uutta juttua, että tuli kännyköitä. Meillä oli meidän Saapas autossa joskus varmaan 80-luvulla, niin tuli semmoinen eka semmoinen hirveä mötikkä kännykkä. Ja meillä kävi sillä esimerkiksi, että me oltiin tuolla Virossa reissussa, niin kerran tuli rosvo pöllimään sitä meidän kännykkää, mutta se ei ymmärtänyt varastaa mitään muuta kuin sen kännykän, sen kahvaosan, vaan se jätti sen varsinaisen koneen sinne autoon. No sitten meillä toi radiolinja tuli antaa meille saapaspartioihin muutamia kännyköitä kokeiltavaksi. Ja meidän piti sitten pitää sellaisia, että kuuluuko asematunnelissa, kuuluuko kun mennään metroon. Aina sitten piti niitä kertoa, että mikä on hyvä kuuluvuus. No sitten tuli tietenkin kaiken näköistä muutakin uudempaa puhelinta ja tätä nettiä ja somea. Ja nyt voisi tietysti olettaa, että mä sanoisin, että ennen oli paremmin, mutta kyllä mun mielestä nyt on paremmin. Nyt saa paljon paremmin ihmisiä kiinni ja tännekin voi laittaa vaikka meille viestejä ihan mistä päin vaan Suomea, jos haluaa jotain apua itsellensä. Ja tekstaritupuu ja tekstarinettiin taas alakouluikäiset voi laitella juttujansa. Joten mun mielestä kaikki on nyt kyllä paremmin. Vaikka sitä ajattelet, että siellä netissä nyt voisi olla jotain, että porukka haukkuu siellä toisia ja on tällaista vihapuhetta, mutta sinähän on myös yhtä hyvin voisi laittaa kaikkea sellaista hyvää puhetta, laittaa hyvää palautetta. No, ollaan yhteydessä, vaikka täällä somessa. Moikka!